kohtaan, että näitä sinisen valon kanssa tuohon eteen. Meidän aloituspaikan oikealla puolella on yksi tyyppi, joka ampui mua just, eli teidän takana. Kuolla, niin otan kaikki ottaa kirjellään nainbängiä täyteen, vaan onko paska. Ihan vaan huvivuoksi. Kyllä, kyllä. Henri, jos saatat yhden tyypin ja lähdet tonne taakse. Mä oon tohtorin kanssa tässä näin kulmalla. Niin menkää tonne taakse, siinä pitäisi olla niinku toinen sisäänkäynti. Joo. Vaikka se flippini tänne vai? Joo. Kuka se sano? Toi, joka on nurkan takana. Siellä on yksi kaukana siinä palmun vieressä. Mistä ei olekaan valoa? Miten menee? Mä etenen pikkasen tähän kulmalle. Tornissa on yksi. En pysty vaikuttamaan. Saatko sä tornista ton yhden tohtori? Täällä on aika paljon tällä puolella. Okei. Okay. Aamun jotain ongelmaa. Mä en ahdon lipasta. Sama. Mä en saa niinku tehty jo vahinkoa. Sama juttu. Tässä saattaa olla sellainen, että pitää mennä lähemmäs. Eli pelimoottorista johtuva ongelma, ettei pysty ampumaan kauas. Varo Henri vasemmalla. No. Minä. Mitä? Mitä hittoa? Se oli minä. Joo, mitä? Mitä vittua? Montako luotia mä ammun tähän? Mitä? Okei, mulla on jotain kumppia nyt, jos mä en saa... Tiedä, mitä mä ammutaan. Missä tuolla tornissa on jotain? En näe enää. Jaa, laista. Okei, okay, mikä tilanne Flippenillä ja Hensillä? Joo, mä katsoin tota... Tää ollaan elossa ja täällä on, ollaan tai suojassa kyllä, mutta siis tota... Mä katsoin, kun Flippeni ampui tuota yhtään epäiltyä, niin se ampui varmaan siis 10 kertaa sitten ja se ei reagoinut. Ja sit se vasta kuoli, ja se oli aika lähellä siis vielä. Niin se oli jonkinlainen server-laki. Nytkin mä ampun päijää koko ajan päähän, mutta ei niinku mitään. Mitä itto? Pystyttekö te kattoo sinne vasemmalla? Hetkinen, Flippeni, sä osut muuten tohon puulaatikkoon. Mä näin, että verta sieltä tulee. Okei. Okei, okay, tai siis osa sun luodesta taisi osua tuohon pullaatikkoon, mutta siis joo, okei. Okay. Päähän. Nyt osu puuun. Okei, okay, me voidaan päähän varmaan edetä pikkasen. Mä ammuin sitä nytten, niin okay, Skarilla pystyy ainakin kyllä hyvin. Kohan nää on se? Okei, edetäänkö vasemmalla? Edetään. Vaan edes. Okei. Okay. Me ollaan täällä oikealla, ollaan edetty tänne oikealla. Mä oon ottanut osumaan helvetin. Mä voin hiilata sut. Hiilakkaa vaan. Mitähän se ei... Joo, Skarilla on kyllä niinku saa aika hyvin. Mä oon tehnyt äsken. Joo. Voi vittu. Mä haluun vaihtaa, mä otan pistolle, mä katon teille sitä enemmän. Ota, mä voisin sitten hiilata itseäni kanssa. Jaa, kuka nilkuttaa? Varmaan Flippeni. Suojaan tuon sitä. Suojaa. Kato vasemmalle. Missä se mun hiilinkin on? Siellä on siäkkäsäkkiä takana on porukkaa. No niin, nyt mä oon oltu. Mikäs tilanne? Yes, me ollaan täällä oikealla suurin piirtein samassa kohdassa, kun te olette siellä. Joo, meidän pitäis mennä tuosta meitä ammutaan. Edestä. Tuolla juoksee. Me edetään Flipperin kanssa tänne oikealla olevaan sisäänkäyntiin. Juoksee teidän suuntaan yksin. Pudotin hän. Okei, okay, onko tohtori elossa? On. Elikkä, oliko sulla mikään ase, Skarri? Okei, pidä sä sitä. Tain. Joo, pidä sä sitä, niin meidän täytyis mennä tästä sisään. Okei. Okay.
Joo, ja tosiaan niin kun mä voin flässätä ton tilan. Mitä pittua? Mut meidän täytyy varmistaa toi alakerta tästä näin sitten vasta mennä sisään. Okei, ammun flashin. Henry, mitä helvettiä? Mene sisään. Tuun perässä. Mä laitan tän siviin. Se oli viimeksi portaikossa hirveä kata. Yes. Mä en tukin portaikon. Sä tukit portaikon, joo. Pidä sitä portaikkoa. Täällä näin niin sisällä. Jees. Pystytkö sä kattelemaan sitä portaikkoa ylöspäin? Varmasti. No, joo. Tai mä tuun tähän ovelle. Taaksepäin, niin mä näen ton oven jo. Okei. Okay. Pitäisköhän sun meidän vaihtaa paikkoja, tästä pääsee paremmin kiikari tähtäilemään. Okei. Okay. Vaihdetaan vaan. Joo, tuu tähän näin. Missä mä oon? Tässä sitä vaan. Me ollaan Flippenin kanssa täällä aloitus seinustalta vastapäätä, eli kolmos tota seinustan puolella. Me tutkitaan täällä portaikko. Täällä on lisää porukkaa. Meikö se portaikko mä menen ylöspäin. Varmistan tosiaan. Siellä takana liikkuu. Mä hiilaan. Missä takana? Vai ootteks te? Me ollaan täällä aloituspaikasta vastapäätä olevassa. Mentiin sisään yhdessä. Jees, aloituspaikasta vasemmalle, niin mä oon tornissa. Täällä mä näen, että aloituspaikan päällä oli torni, niin siellä on yksi tota noin niin kuin panttivanki. Eli älkää ampua ihan kaikkea, mikä liittyy. Mä tuun alas takaisin alas. Refleksinomaisesti vaan pysy veistaa. Joo, älkää veistakko kaikkia refleksinomaisesti. Joo, tää on aika tarkkaa. Timppa, mikä tilanne? Ei mitään tippua. Ei näy. Edetään vaan luvasti. Mennäänkö tuonne vasemmalle? Mennään vasemmalle. Sisään. Tyhjä huone. Mitä ammuttiin? En huomannut. Mä varokaa tohtori, mä tuun täältä oviaukosta. Sieltä tulee muuten yksi epäiltykin sitten. Heitä merkkaa meidän paikan sinisellä valolla. Joo. Itse asiassa mä heitän kanssa täältä. Mä heitän sinisen valon kanssa tuohon. Meidän aloituspaikan oikealla puolella on yksi tyyppi, joka ampui mua just, eli teidän takana. Okei. Tipahti. Ovesta tulee, ootteks minä. Joo, minä oon täällä. Joo, siinä on sininen valo. Ja sillä on pinkki. Joo, mulla on pinkki. Joo, arabiterroristit ei käytä pinkkiä tota noin. Mä otin osumaa muuten. Mä oon täällä toisella puolella. Mä hoidan nyt tänne. Teidän takana on? Portaikos. Joo, se on varmaan... Täällä on... takana tai sitten se on tuo yllä. Okei, täällä on toinen portaiko. Oliks timppa sulla... Täällä alhaalla. Kyynelkaasu. Okei, pidä se. Oliks sulla kyynelkaasua? Ei oo. Mulla on kolme noin päin. Alright. Mä joudun yksin putsaan tän toisen portaikon täällä. Täällähän oli kaksi tyyppiä. Jatketaanko me Flipperin kanssa ylös vai? Enkä vaan. Joo. Täällä alhaalla luukussa näkyy joku. Mitä? Nyt vittu! Aatana! Flashbangää täällä sitten. Police! Hands in the air!
Joo, mä otan Skarin kyllä. Mä en tiedä, että tämä oikein on ollut. Mikä tilanne? Flippini kuoli. Se ampui, tai siis se ampui epäiltyä, mutta ne luodit ei oikein tehonnut. Ne saat ollaan aika lähellä loppua onneksi, että... Joo. Tuun alas timppa. Tää torni on hoideltu. Okei. Okay. Jos saattaa olla joku taas laki. Jees, elikkä kellari olisi seuraavaksi. Ei, Rami. Joo, tuolla. Tosiaan on. Mulla on granaatteja, mulla on fläsejä 13, eli mä oon nyt fläsyttänyt tänne näin. Niin mä voin ampua valoa. Joo. Mä oon valmi. Jees. Tohtori, missä? Siellä. Mä oon tässä, tulossa. Oliks lakunen pistoli kakkosena? Mulla on... Niin joo. Onko tää sellainen pistoli? On se. Joo. Oikein hyvä. Se on... Okei, eli mä fläsytän tonne noin, niin pääsette puhdistamaan tota noin. Ja mä liityn teidän jatkoksi ja suojaan sen. Joo. Okei. Kannattaa kattoo mua. Sitten vaan alas. Hands in the air, now! Eikö se otti osuma? Holy shit. Pikkasen joo. Joo, mä meen toista puolta. Tääkin haarautuu. Otitko sä osuma? Joo, mä otin vähän. Mut mä pystyn kyllä liikkuun vielä. Mä hoidan. Joo. Mä tulee tästä siis kohta mieleen Dark Souls 1. Se ei oo hyvä kohta. Noi. Thanks. Seuraavaan tohtoria. Joo. Joo, tää julma ase. Skari on kyllä loista. On. Sitä pitää vaan osua. Lataan. Keräsittekö te aseet? Joo, mä keräänen täällä. Varo sitä takana. Mä hoidan. Huittu. Joo. Mä otan tän vasemman. Mä jatkan toiseen suuntaan. Yks se pääty pakenni tonne. Vasemmalla. Oh. Valoja, valoa. Lataan. Kuoli. Kuoli. Eiks se oo hyvä kunnossa? Okei, tää on nyt liera. Rami kuule. Okei. Okay. Minä olen tässä sinun saappaasi alla. Okei, okay, tuu vaan mun perässä, niin kerätään täällä. Eikö se ole hyvässä kunnossa? Mulla olisi pari laasteria. No, laita vaan. Voi jalka vaan. Mistä se menee? Laasteria vaan. Se on mä en muista mikä se oli se defaultti. Mä itse... Se tota laitoin pandaken tohon peihän. K on default. Fiedres.
No field dress. Ei, hetkinen. Ei mulla olekaan. Okei. Okay. Tähän okay, no. Välillä mä unohdin ottaa. Toiset. Piirretään täällä. Mitä flashi? Se olikin ninebang. Jaa, se antautu. Joo. Suojaa vaan, niin mä laitan rauta. Sitten porukkaa vaan. Täällä on ainakin joku vielä, mitä ei oo koko. Kaikki ne kaverit on tapettu. Paitsi joku on vielä. Ja siviilejä vielä. Joo, täällä on siviilejä. Noni! Jee! Jees! Sit vaan katsoo, kuinka monta jää raportoidut. Sitten teillä on tällä hetkellä 11 henkilöä raportoimatta. Ja 18 evidenssiä sekuroimatta. Joo. Onnea tii. No varmaan aika paljon anotraistikyssä sporttia. Joo, toi oli se, minkä mä ammuin tuolta kulmasta. Tässä on varmaan toista kymmentä. Jono porukkaa vaan sinä vaan. Tippa vaan vähän pistänyt. Joo. Siis mikä teidän mikä se tappi niinku ensin tullaan? Joo, tää oli ihan tämmönen, sanotaan nyt reipas. Unauthorized use of deadly force. Ainoastaan 3 kertaa. Joo, aika jännää. Ammutte 60 tyyppiä. Mitä, oliks niitä 60? Joo. Oh, joo.